ei saa joulua vapaaksi ja isi ulos potkaistaan. Kuka meille rumille lapsille jouluruuat valmistaa? Viime jouluna oltiin yösuojassa, silloin syötiin kangasta. Omista pipoista en tahdo sellaista. Tahdon onnellisen perheen, oltaisko hetki selvinpäin? Edes yksi päivä ilman lääkintää, jos selvittäis. Tahdon puurosta löytää mantelin tai edes mielen rauhan. Ja lahjat saadaan muutakin kuin lapsuuden trauman. Jospa tontut ovat juovuksissa, kuka lapsi vainoaa? On kai kukin palkattava KGB-vakoja. Kuka lahjat saattaa perille ja kukin turvaan kuljettaa? Jos konkurssissa Petteristä tehtiin poromakkaraa. Viime tinkaan lahja ostoksille kaasuttaa ruuhkaa.